kyllä jonoa vaan riittää. Ne kuuli, että mulla on maailman ainoat murot, jotka muuten loppu. Store name! Sen voi vaihtaa! Voinko mä ottaa lisää lainaa? Mä en usko, että tää on hyvä asia. Ja miksipä ei? Mä ostin just työntekijän. Ja se on siellä töissä! Hello ja tervetuloa takaisin Supermarket Simulatorin pariin! Musta on ihanaa, että te tykkäsitte siitä ekasta osasta. Täällä jäi tähän kohtaan, että me saatiin pieni päivitys, että on isompi. Ja sitten mä haluun ne lilat seinät. Joten mä menen heti ensimmäisen kattoon niitä. Elikkä paint. Mä en oo ihan varma, että onks nää niinku oikeesti tän sävysi, mitä tässä on, vai onks nää niinku vähän enemmän vaaleanpunaiseen päin. Jos mä ostan tästä yhden, ja sit mä otan tätä yhden. Mä pelkään, että tää 14 on niinku liian vaaleanpunainen, ja mä en tykkää vaaleanpunaisesta. Muut saa tykätä, minä en. Mun ei tarvitse tykätä siitä. Ja sit täällä oli näitä jotain lattioitakin, vitsi kun olisi siisti saada hieno lattiakin. Nää on tietysti niinku prioriteettilistalla. Joku sanoi, että mä voidaan ottaa lainaa, mä en ollut tajunnut sitä hyvää, kun kommentoit. Ehkä mä tätä vaan ensimmäisenä noi, ja sit katsotaan, että näyttääks ne edes hyvältä, mikä tää on. Kafung floor. Pitiks meidän, ai niin meidän piti jotain täyttääkin tätä meidän, mitä täällä onkaan, puuttuu. Joo, mä otin sen just pois, eli sitä pitää ottaa lisää. Okei, no mä otan nää nyt, ne tuli varmaan heti. Onks nää ne mun maalit? Ei, tää on kahvi. Olisiko täällä ollut kahvia? Ei, täällä olisi ollut pastaa. Okei. Okay. Mikä näistä on se mun maali? Onko se tää? Oh, joo, se on tää. Miten mä tän teen? Oh, okei, okay, nyt mä otin sen. Miten mä teen? Otetaan ensimmäisen vaikka tää seinä. Paint. Okei. Se ei oo paha sävy yhtään. Ei oo yhtään paha sävy. Entä se toinen sävy? Miltä se tää näyttää? Maalataan tää seinä. Se on niinku tummempi. Mut ei paha yhtään. Okei. No pistetään, tää on nyt tämmönen, mikä tää on, efektiseinä, kun tää on vähän eri sävyinen kuin noin muut. Täydellistä. Otetaan sitten tätä ja laitetaan lisää. Hei, keltainen seinä. Okei. Se maali loppui, eli onneksi mä en avannut kauppaa, niin mä voin nostaa vaikka lisää. No ei oo edes tohon varaa. Mä käytin mun kaiken rahan tohon ja se jäi kesken. Pitää aukasta kauppaa, että saadaan rahaa. Noniin. Tervetuloa. Ai niin, meillä on näitäkin täällä. Avataas nää. Tai viedään ne tänne sisälle, ettei niitä varasteta. Onneksi kukaan ei ole tähän asti varastanut. Tässä pelissä ei ilmeisesti pystykään varastamaan. Se olisi kyllä aika hauska, jos pystyisi. Missä kaikki mun asiakkaat on, hä? Tuuks se mun kauppaa? Noni, tulihan sieltä heti, kun tulin käskyttää. Mene, ota. Noni, hienost susut sieltä mukaan. Eli kuinka paljon me tarvitaan rahaa, että me saadaan toi seinä? Se on 200 ja meillä on nyt 172, eli olisiko näillä, mentäisikö näillä? Niin sit mä saisin noin loput seinät. Yksi. Oi, no se oli helppo. Näin, noni. Hetken ollut poissa, niin jo unohdan, noni. Oho, siinä kyllä aika paljon pitää vaihtorahaa, 78. Jee, kiitos. Nyt mä voin jo ostaa sen, mutta mä otan tän asiakkaan vielä, koska sillä on tyylitajua lilaa päällä. Kuinkahan paljon tässä menee niinku samoja asiakkaita? Tässä on kuitenkin tosi paljon niinku erinäköisiä nämä hahmot. Niin olisi kiva antaa näille jotain nimiä, jos tässä tulee jotain semmoisia, joita tulee tosi usein. Esimerkiksi mulla jäi mieleen se punapaitainen tyyppi viimeksi. 25. Kiitos. Aha, ei löytynyt juustoa. Onks mulla edes juustoa täällä? Häh? Otetaanpas tota susua lisää. Onks susua täällä? Ei oo susua. Ootas, kun mä tilaan tästä susua vähän nopeasti. Juustoa, onks meillä juustoa? Hei, kato, meillä on juustoa. Ai niinku meillä ei oo niinku mitään mihin laittaa sitä, kun se pitää olla kylmässä. Mut eiks meillä oo jotain, missä voi pitää kylmässä? Täällä. Oisko mulla... Oi, mulla vois olla juusto. No sit mä ostan juustoa. Ja mitäs muuta siitä puuttu? Siinä oli vettä. Apua, nyt tohon tulee jono. Noin, mä ostin niitä, mutta ne nyt ei oo vielä tuolla, mutta otetaan sitten teidät tästä välistä. Valittaakohan nää, jos mä oon liian hidas. Oi, ei vaihtorahaa, kiitos. Mä ilmeisesti tein jotain laskuvirheitä, vaikka mä en edes huomannut niitä, niin viime jaksossa siellä jotkut pisti jotain kohtia silleen, Nami pisti väärän numeron tossa kohtaa. Mä oon täällä ihan silleen silmät kielessä, että hyvin menee. mitä? Tässä on, eikö toi niinku 30 jo? Näin. Osaan. Nytten sitä juustoa, onko se toi alin? Joo. Noni, sitä juustoa tänne. Nyt on juustoa. Pip, pip, pup, kiitos. Oho, nyt on kyllä bisnesmiehet jonossa. Kato nyt kaikilla puku päällä. Ostaa muroja ja kahvia tietysti. Hyvää maku herralla, sieltä vähän pastaa teille. Oho, valotkin pitäisi kohta laittaa päälle. Oi, ei vaihtorahaa hänelle. Pistetään valot. Klik, mä haluan jo maalaamaan niitä seiniä.
nyt mä maalaan, tiedätkö, tässä välissä. Tai ei, mun pitäisi kyllä niin kuin, näitä pistää lisää. Ehkä mä nyt vaan totean, että tässä on loppu näitä juttuja ja mä en voi sille mitään. Ja onks täällä jotain muuta, mitä mä tarviin? Jauhoa? Onks mennyt jauhot kaikki? Mitä? Missä mun jauhot on aiemmin ollut? Tuossa on ollut pasta. Pastatkin on mennyt. Mitä ihmettä? No ne on nyt tässä. Älkää suuttuko. Mulla tulee vähän kiire. Mun pitäisi hankkia joku toinen työapulainen tähän, kun mä en ehdi tehdä näitä kaikkea. Mä tarvin joku apulaisen. Tietääkseni tässä on joku tavoite, että mun pitää itse piiputella ja paputella näitä joku tietty verran. Joten tavallaan se ei ole kannattavaa hankkia sitä apulaista ihan heti. Koska se saa helpommin tietysti tehtyä, kun itse tekee. Kyllä jonoa vaan riittää. Ne kuuli, että mulla on maailman ainoat murot, jotka muuten loppu. Tää on ihmettä loppu kaikki hyllystä, kun sä tilasit näin paljon kaikkea koko perheelle. Sieltä lähtee vielä viimeiset ostokset. Kohta mennään kiinni. Noin. Ah, tasaraha. Nois, kiitos. Mitäs kaikkea meidän pitäisi tässä täyttää? Tässä saa tätä vielä lisättyä tonne. Heitetään tää roskiin. Mä voin juosta! Unohin! Mitä? Vai onks mä voinut aina juosta? Mitä? Mä voin juosta! Onks mä huomannut tätä aiemmin? Tää on paljon nopeampaa, kun tässä pystyy juokseen. Nyt, eiku tää on se toinen maali. Mikä oli se oikea maali? Tää on se maali. Näin. Maalataan loppuun. Tää? Mitä? Ei! Se loppu tohon! Ei saa tohon! Mä joudun ostaa kokonaisen uuden ihan vaan kahta tommosta varten. No, lopetetaan päivä. Hei, jäätiin kuitenkin plussalle, vaikka me käytettiin niin paljon rahaa. Paljon se maksaa, jos mä nyt ostaisin tänne semmosen jääkaapin? Semmonen olisi kyllä oikein kiva. Mä ostan tommosen double fridgein. Pystyykö mä ostaa sen? Mä pystyn ostaa sen. Ja sit mun pitäisi ostaa vaikka mitä näitä. Mä ostaisin varmaan kaikkea. Mitä mulla ei oo? Mulla on leipää ja mulla on pastaa. Mut nekin loppuu varmaan. Mulla on susua, leipää ja pastaa. Kaikkea muuta. Nyt on kyllä paha. Pitää ostaa jossain kohtaa lisää. Herranjestas, täällä on mun uusi jääkaappi. No niin. Ja nyt me laitetaan tää tähän. Tadaa! Onpa se hieno. Täältä otetaan lisää maitoa. Nyt tätä tulee lisää. Tätä tulee lisää. Tää on kyllä aika niin kuin rentouttavaa vaan pistää näitä järjestykseen. Muroja, ne oli täällä ylhäällä. Nyt on kyllä ihan liian vähän muroja. Ne on meidän hittituote. Meillä pitäisi olla kaikista eniten muroja. Nyt on rahat loppu. Hei, eikö me korjattu tätä seinää? Eiku, ai niin. Mun piti ostaa se yksi maali. Koska, ja nyt mulla ei ole rahaa siihen. Okei. No, avataan kauppa. Rahaa tulee, kun pistetään kauppa auki. Tervetuloa. Tuutko mun kauppaa? Tuu mun kauppaa. Et mene mun ohi. Se meni mun läpi. Mä en tiedä, että pystyt tekemään haamuja. Mä haluaisin muuttaa tuota nimeäkin. Pystyyköhän sitä jossain kohtaa kustomoimaan? Ja sit se lattia. Lattia. Mä haluaisin... Pitäisikö mun sitten ottaa ruskeen, niin sit se sopii niinku lila-ruskeen yhdistelmä vai valkoinen? Ehkä valkoinen on semmonen siisti, niin me näytetään kalliimmalta. Kiitos! Ai, leipä on liian kallista. Noniin. Toikin valittaa leivästä. Onko se nyt niin kallista? Mä en oo kyllä kattonut noita hintoja hetkeen. Paljon se nyt maksaa? Okei, jos on 3,56, niin sit se olisi niinku 4. Niin kyllä se 5 on ihan okei. Te valitatte turhasta. Minä haluan rahaa. Sitä ei saa kuin pyytämällä enemmän kuin pitäisi. Jee, hyvä. Täällä näyttää ihan hyvältä. Mutta me voitais nyt ostaa sitä maalia. Se oli tää 24. Täältä maalia. No niin, nyt me voidaan tehdä tää loppuun. Näin. Tadaa! Onpas täällä nyt jotenkin synkkää, kun on niin pimeää. Elikkä sitten muroja, leipää, jotain rypsiöljyjuttuja ja teetä voisi. Joo, ehkä tää oli tässä tää päivä. Hei, meillä oli enemmän niinku tyytyväisiä customereita kuin aiemmin. Seuraava päivää! Oi, nää lilat seinät näyttää nyt hyvältä. Mut mä haluun niistä vielä fänsimmät. Mä haluun tänne hienot lattiat, mutta ensin me haetaan muroja. Otetaan nyt tuplasti muroja. Ja sitten piti ottaa, ja sitten piti ottaa sitä leipää. Dipadaa! Dipadupapapadadudum! Kaupasta kauppa. Maailman ainoat murot. Vain meikäläisen namikaupasta. Harmi, kun me ei voida nimetä tätä kauppaa. Jos mun kauppa olisi jonkun niminen, niin olisiko se Nami Market tai jotain. Se olisi varmaan Super Nami Market. Asiakkaita vaan tulee. Tee alkaa näyttää huolestuttavalta. Ja juusto olevina liian kallista. Ei ees oo.
Ai, market price. Au. Onko toi America Coast, että se normaalisti maksaa 1,66? Mä oon pistänyt 4 €. I mean, te ootte ostanut sitä silti. Niin miksi mä laskisin sitä? Oi ei. Oh, kaksoset on meidän jonossa, eikä? Hello, mitä saa olla? Kahvia ja näin, okei. Tiedättekö te, että te olette kaksosia toisillenne vai ootteko te vaan sattunut samaan paikkaan ja sitten olette vaan identtisiä? Semmonen kadonnut kaksoisolento. Joku sanoo, että niinku maailmassa on kaikille joku kaksoisolento. Mä en tiedä, uskoinko mä siihen. Mutta tavallaan se olisi tosi iso todennäköisyys, että maailmassa on joku, joka on aika samannäköinen kuin sinä. Vai onko? Mun mielessä on. Olisi siisti nähdä mun kaksoisolento. Ainakin niinku mä jossain kohtaa olin jossain koulun näytelmää katsomassa jotain mun siskon tai jotain semmoista joulujuhlaa tai jotain. Ja siellä oli semmonen pikkutyttö, joka näytti ihan samalta kuin minä. Ja sit se näytti ihan siltä, että mä katsoisin mun vanhaa jotain niinku vanhaa videota siitä, kun mä olin lapsi ja mä olin näyttämöllä esiintymässä ja mitkin. Mutta tää tyttö erosi musta siinä, että se ei itkenyt, vaan se esiintyi oikein hienosti. Minä kun vaan itkepillitin silloin, kun minä esiinnyin pienenä. Ai, otit viimeiset teet! Sillä välin, kun mä juorittelin tässä, niin herra jestas. Susutkin on loppu. Mitä ihmettä, te olette syönyt kaiken täältä? Vapa. Viime pystyttiin ostamaan noita. Onks tuossa teetä? Joo. No niin, Noniin, tässä on. Älkää valittako. Herra jestas, miksi kaikki tuli yhtäkkiä? Täällä on ihan hirveästi väkeä. What? Sinäkin tulit tänne taas. Tääkin on käynyt täällä aikaisemmin. Toi näyttää ihan poliitikolta minun mielestäni. Sinä näytät siltä, että sä oot markkinointialan työntekijä. Sä tuli taas uudestaan. No, hello. Sä näytät siltä, että sä oot FBI-agentti. Apua. Sä näytät siltä, että sä oot lääkäri ja eläköitymästä. Ja sä näytät taas poliitikolle. Hei hei! Siinä oli mun asiakkaat tänään. Se storage olisi kyllä ihan hyvä, mutta mulla ei ole kyllä varaa täydentää sitä. Kuinka paljon se maksaa, että mä niin otan tämän lainaa? Täällä oli bank. Basic loan. Take loan. Mä en ole ihan varma, haluuks mä. Music player? You don't have speakers! Mä voin saada musiikkia tänne! Management. Hei, product license voi ostaa lisää. No ehkä ei vielä. Hiring. Level 10 pystyy vasta ostaa. Mikä levunen me nyt ollaan? Me ollaan ainakin level 6. Hei, tänään oli jotain tämmösiä. Oho! Mä maksoin nyt huomisenkin. Hups, no ei siinä mitään kai. Store name! Sen voi vaihtaa! Mulla ei vaan ole varaa siihen. Miten me tehdään sen loan? Mä haluan sen. Otetaan ihan täydet loanit. Onkohan tää huono idea? Mä en ole oikeassa elämässä ikinä ottanut lainaa. Niin mä olin jo pialla. Me voidaan vaihtaa meidän story name. Tehän toi aamulla, koska tää on nyt liian pimeetä. Entrance position. Entrance voi vaihtaa. Miten se voi vaihtaa? Katsotaan näitä aamulla. Miten täällä pystykään niinku upgradea sitä taloa silleen? Toi on niinku level 1. Eli 10 me saadaan se työntekijä. Eli siis ei kaukaa. Ei tarvi enää kauan odottaa. Mä en osaa puhua. Missä on se, että sai sitä lisätilaa? Onko se tää? Nyt mä ostin sen. Mä käytin rahaa. Joo, se oli. Oi, se nousi tonne. Okei. Mä otan nyt, että olisi aamu, koska se aika ei kuitenkaan kulu. Jäätiin silti plussan puolelle. Jänskää! Nyt meillä on vähän lisätilaa. Ja storage. Storagen saa 800. Mä saan storagen auki tästä, eikö? Eikö se on locked? Mitä se tarkoittaa? Eikö mulla ole 800? On mulla. Onks mulla 500? Kyllä mä oon nopea käyttämään nää rahani. Storen ei mun ihan tekee hirveästi mieli muuttaa sitä. Super. Nami Market. Super Nami Market. Ehkä se on vaan joku Namin Market. Namin Marketti. Noin. Text color. Oh, background color. Me voidaan vaihtaa sitä näin paljon. Oh my god. Eikä tää on hienoa. Eikä. Mä oon taivaassa. Ja tän tekstinkin värin pystyy vaihtaa. Mut minkä väriseksi mä sen haluun? Olisiko tämmönen? Minttu. Koska mä oon halunnut yhdistää minttua. Ja sit mä oon punainenkin mä oon niinku tehnyt. Toi on vähän liian. Keltainen on myös. Keltainen sopii hyvin niinku marketiksi. Joo, tehdään keltainen, koska se on ollut mun tän vuoden. Mut mä haluaisin kokeilla myös tämmöstä minttua jossain kohtaa. Tää kyllä näyttää tosi kivalta. Se näyttää tosi kivalta. Okei, mä otan mintun. Approve. Mä vaan tullaan tän rahan ihan tyhmiin asioihin. Pystytäänkö me nyt ostamaan markettiin niin tänne lisää näitä shelves?
tässä on speaker. Tekee mieli ostaa se. Kategori sign. Oh, tässä pystyy tekemään semmosenkin. Nyt mulla ei ole kyllä enää siihen varaa. Onks mulla vaan 38? Miten? On. Mä oon ihan superhyvä tässä rahan kuluttamisessa. No laitetaan tää kauppa päälle. Noin, kauppa päälle. Taas auki. Se mun laina meni niinku suoraan roskakoriin. Mut toi on oikeesti hieno. Nami Marketti. Ehkä se keltainen olisi ehkä sopinut paremmin vai... Ei, kyllä toi tosi kiva toi mittukin. Pipipupupipipup. Apua, miten tänne tuli näin paljon ihmisiä? Noin. Nyt äkkiä ennen kuin noi valittaa, että sieltä puuttuu jotain. 47, kiitos kiitos. Nyt tässä pitäisi olla tarpeeksi, että mä saan nää. Ja pikku hetki, mä tästä tota... Mitäs mä ensimmäisenä ootan? Vaikka mitä pitää ensimmäisenä? Vaikka tätä. Eipä olikin ihan loppu. Kyllä nyt business kukoistaa. Kiitos, kiitos. Otetaan näitä ihan tuplaten. Jauhoakin tuplaten. Pystynkö mä ostamaan näin paljon? Pystyn. Mä vielä käyn viime hetkillä täältä. Oho, joku ajanut näiden päältä. Tuossa on leipää. Täällä on viimeiset kananmunat. Tässä on öljyä, mitä puuttuu tosta kokonaan. Siis tänne tulee ihan sikana väkeä yhtäkkiä. Stressaavaa. Noni, nyt mä tulin takaisin tähän. Businessmiesten päivä, tai siis ilta. Täällä on kaikki näyttää ihan business-ihmisiltä. Sä näytät siltä, että sä oot niinku jotenkin taiteellinen. Että sä oot vaikka sosiaalisen median vastaava jossain. Oh, mikä päivä. Tässä alkaa tulee aina kiire, kun niin hirveästi nää kyllä syö kaikkea täältä hyllyistä. Suljetaan tältä päivältä. Jäätiin plussan puolelle, eiks niin? Joo. Ai vitsi, kun se näyttää kivalta toi meidän marketti. Ei, kun se on söpö. Se on niin söpö. Okei, aloitetaan päivä ostamalla nämä kaikki tuotteet. Oho, se ihan kaatuu. Huojuva torni. Miten se pysyy tolleen pystyssä? Mä oon niin valmis tähän päivään. Mulla on kato kaikkea. Kaikkea on. Ja rahat ei riitä. Maito onkin aika suosittua. Ei ihme, kun me myydään parhaimmat murot, niin niiden kanssa pitää olla parhaimmat maidot. Mitä jos mä siirrän teitä nytte? Nyt mä en ihan kunnolla näe, että mikä puuttuu, joka on vähän pelottavaa. Tai sit mä siirtäisin jotenkin mun kassan tänne jotenkin eri lailla. Jos mä pistän sen silleen, että ne poistuu ovesta heti. Heti kun ne on käynyt mun kassalla. Joo, tästä mä näen. Laitetaan maalia. Vielä pystyy, hyvä. Jaksaa. Ah, nyt loppu. Onneksi ostin lisää tätä maalia, näin. Tadaa, hyvä minä. Okei, no mennään tällä kai. Tai no en mä tiedä. Kyllä mä, nyt mua ahdistaa se, että nää on väärin. Niin kuin mä en näe näitä. Kyllä mä nyt vielä kuitenkin laitan tänne puolelle. Oho, aina ei mahukaan sille silleen. Ei sitten. Eiköhän toi ole ihan hyvä. Joo. I am ready to open the shop. Oliks meillä täällä jotain bills today? Ja entäs sitten se meidän pankin laina? Medium loan already taken. Voinko mä ottaa lisää lainaa? Mä en usko, että tää on hyvä asia. No miksipä ei? Ilmaista rahaa! Ei, se ei toimi noin lapset. Nythän me voitais ostaa lisää hyllyjä. Ostetaan tommosia. Ja sit ostetaan ehkä tommonen corner. Ja sit ostetaan lisää fridge. Ehkä ostetaan freezer, koska meillä ei oo semmoista. Nyt tuli isoja ostoksia. Jännittävää. Mulla ei jokainen tommoista ollut. Mikäs tää oli? Tää oli tää corner. Laitan sen joskus muulloin. Älkääs välittäkö tästä meidän sekasorusta täällä. täältä tulee niin paljon väkeä. Hei, kiva, että tääkin on täällä taas. Mitenhän mä saisin ostettua uusia lampuja? Tää on niin karun näköistä. Ei ihan noin paljon sulta veloteta. Noin. Me tullaan järjestelemään tää kokonaan huomenna uusiksi. Ja voidaan ehkä lopettaa päivä. Jäätiin plussalle, mutta unohdettiin se, että me otettiin lainaa. Anyway, nyt on uudelleenjärjestelyn aika. Musta tuntuu, että tänne tulee kuitenkin se tämmönen hylly, joka tulee niinku tähän. Ja menisikö tohon väliin sit niinku tää jääkaappiosasto? Niin lähekkäin kuin pystyy, noin. Ja mahtuisko tää tohon, please, mahu. Oh, se mahtuu siihen, täydellistä. Hyvältä näyttää. Saisko tätä vähän tonne päin, niin sit se oikein jatkuis tosta. Ja sitten laitetaan tää tähän. Tadaa! Nyt me voidaan ostaa lisää tuotteita ja ehkä myös niin kuin laajentaa. Ostetaan ihan kaikkea, mitä löytyy. Ehkä me ei tarvita kahvia ja teetä. Täältä tuli taas, huhhuh. Mitä tapahtuu, jos autot menee siitä päältä? Okei, ei mitään.
Nämä on täällä nyt vähän silleen piilossa nämä juustot. Ja niitä menee aina niin oudosti, että mä laajennan juusto-osastoa. Nyt tulee kuule laajennusta jauhoihinkin. Muroihinkin tulee laajennusta. Ah, mä niin nautin tästä järjestelystä. Kato kuinka nätisti nämä kaikki on täällä. Mä en tiedä, miten te katsotte näitä videoita, mutta mä katson tosi usein tämmösiä simulaatiopelejä. Semmoiseksi niinku unirentoutukseksi. Pystyis mä täältä muuta. Mä voin ostaa kassalle työntekijän. Elikkä sittenhän me ostetaan se furnitures ja täältä pitäisi ostaa tämmönen kassa. Kyllä minä innostuin tästä minun lainastani. Onko mulla tilaa tässä tälle toiselle tämmöselle? Vähän haastavalta näyttää. Ja sitten me voidaan ostaa täältä se työntekijä. Hire! Mä ostin just työntekijän. Ja se on siellä töissä! Eikä? Onpas jännää. Päivää! Sun nimi on Markku. Miksi se tuli ensimmäisenä mieleen? Mutta Markku. Täällä ei oo mitään. Mä olisin ehkä voinut ostaa jonkun lisenssi, missä voisi lisätä tänne juttuja, mutta ehkä sitä ei nyt tarvi. Meillä on kaikkea. Laitetaan kauppa auki. Nyt jännittää. Nyt on kyllä niin upgradeattu tämä, että jos ei nyt toimi kaikki. Nyt Markku tarkkana. Mitäs mä nyt teen? Mä varmaan vaan niinku chillaan täällä. Siellä se Markku hoitaa. Niin hoitaa. Hienosti hoitaa. Eihän mun tarvi enää tehdä tässä mitään. Mä vaan kattelen. Kuule, mullekin tulee kuitenkin näitä asiakkaita. Jaaha, miten vaan. Tää on muuten paljon mukavampaa tehdä tätä yhdessä, Markku. Ei tuu niin ihan hirveetä kiirettä. Hyvin menee, Markku. Tänne tulee niin paljon väkeä. Tää on niin siistiä. Siis mitä? Loppuuks meillä jauho? Ei ihme, että mä olin ihan paniikissa viimeksi, kun te ostatte näitä ihan sikana. Oliko tää jotenkin halvempaa kuin pitäisi? Ei ees. Se on ihan sopivamman hintasta. Otetaan nyt jauhoja lisää. Näin. Ja sit siellä onkin mun kassalla joku kanta-asiakas. Eikä. Moi! Mukavaa, kun oot täällä. 32. Kiitos. Te ärsyttävästi tyhjennätte näitä silleen epätasaisesti ja ihan mistä sattuu, mutta se on kai realistista. Hyvin mulla menee tää mun järjestely, mitä mä tänne tein. Hyvin menee, Markku. Hyvä, Markku. Hienosti menee, Markku. Wow. Sä oot ihan awesome, Markku. Oho, täältä tuli ihan kunnon iso tilaus. Sinne vaan. Oho, ja tasaralla. Mikä herrasmies? Nyt tuli herrasmies. Mitä niin, että oli kaksi samaan aikaan? Markulla oli toinen. Kaksi herrasmiestä samaan aikaan. Hei, päivä purkissa, Markku. Eikä? High five. Hyvin meni, Markku. Tää oli ihan paras päivä ikinä. Miten meni? Product not found. 0. Ei loppunut. Me tultiin noin paljon plussalle. Me ei oo kyllä maksettu mitään lainoja. Ups. Okei, jatketaan seuraavassa jaksossa. Musta tuntuu, että me niinku laajennetaan toi ja otetaan se seuraava valikoima, koska nyt meillä on ollut pitkään tää alkuvalikoima, elikkä nää, mitä tässä nyt nämä tuotteet on. Niin sit laajennetaan valikoimaa, että meillä on enemmän tuotteita, joten pitää järjestellä ja ostaa paljon kaikkia juttuja, niin siinä onkin hommaa. Ja ehkä saadaan toi auki. Semmonen video tällä kertaa. Jos katsoit tätä myös unirentoutuksena niin kuin minä, niin toivottavasti nukahdin. I guess. Mulla on myös soittolista tämmösiin rauhoittaviin videoihin. Mä oon pistänyt sen nimimerkiksi, niin kuin oliko se rauhalliset pelivideot, mitkä sopii niin kuin unirentoutukseksi. Ihanaa, että tykkäsitte näistä videoista. Tätä on oikeasti kiva tehdä. Ja kirjoita kommenttiin, että mitä peliä mun pitäisi pelata seuraavaksi. Ja me nähdään seuraavassa videossa silleen, joten bye bye.